Moi taas. Tää on mun 4. kerta, kun mä yritän mennä. Kun harjoittelen kuhu siis. Mut mun uusimmassa videossa, joka ei ole tää, siinä mä myös yritin päästä kiertään kerran ja sitäkin ennen. Ja mä yritän 3. kerran sitä. Mut täältä kun harjoittelen kerpiniin. Ei kerpiniin kun muniin. Se kuulostaa muna. Mut kommentoikaa tähän videoon, jos voitte antaa tähän jotain vinkkejä, miten päästä sinne. Jos teillä on mitään ideoja. Jos te olette parempia pelaan kuin mä. Myös joskus varmaan tulee video mun kaverin kanssa nimeltä Monty. Mä en tiedä. Kuitenkin meni. Ja sen YouTube-kanava. Mä oon sanonut sen myös yhdessä mun shortissa. Mut sanon tässäkin, jos et oo vielä kattonut. Montyn PC Jounus. Ja myös se Jounus on isolla. Sen sukunimi on Jounus, koska se on irakilainen. En muista oliko se mikä arabi vai iraki. En mä muista. Kuitenkin. Joskus se on kiva, joskus se ei. Olisikohan tää muuten suva? Sitten myös mulla on toinen kaveri. Se on sanonut mulle, että mä en saa sanoa sen nimeä. Mutta mä oon kuitenkin sanonut sen monta kertaa siinä. Meillä ei oo kai vielä kanavaa. Mut kyllä siellä taitaa olla. Mä en vaan tiedä sen kanavan nimeä. Mutta mun toisella kanavalla siis. Mä katsoin äsken mun viestejä, mutta mun toisella kanavalla on mun ja sen videoita. Ja myös mä kutsun sitä tipiksi. Ostaja on näkin. Mut mulla ei oo enää mitään jakettavaa. Katon viestit sen on. Ja mä noihin kääntää tarkoitat. Ja bensa loppuu nopeasti.
Jounahin sanoi, että on eka KSP, eka harjoitus, jossa mä puhun niitä. Käy kattoo ne muut 3 videoa. Eka ei kannata, jos et haluu, koska mä ihmettelin itekin, miksi mä tein sen videon. Katsotaanko mukaan vähentää tätä tuloa. Myös sen tipin jos haluat kuulla sen nimen, niin mene sinne toiselle kanavalle katsomaan sitä. Mut sen tipin sen tehdä video oli aika kivaa, niin me naurettiin koko aika, mutta sitten kun mulla on niin huono mikrofoni, varmaan huomaatkin tällä videolla. Mun varmaan yksi unelma olisi saada semmoinen oma mikrofoni, joka tulee suulle. Tää on nyt mun kuulokkeiden mikrofoni. Niin, se mun mikrofoni on niin huono, niin kuin se mun kaveri pelleili siinä, niin se mikrofonin ääni kuulosti sen hauskimmalta ja mun lemparipelleily oli se Dora. Sekin näkyy sillä videolla. Kun mä olin siellä Desert Templessä. Niin on niin tantrikin. Niin se rupesi laulaan sitä, kun mä olin tulossa ylös. Ja ei oo mitään sanottavaa enää. Täytyis vielä sanoa jotain, mutta ei oo mitään sanottavaa. Paitsi toi äsken oli. Eli varmaan on Anja-video. Hei! Tää vedi menee aika nopeasti. Kyllä se siitä on hyvin. Mä vähän tätä kyllä. Myös kelaa vähän. No niin, kelaus on olemassa. Kuitenkin. Meneeköhän tää? Laller. Okei. Hei, mä en huomannut, että mä olen. Hei, tää meni! Off. Oikeesti. No, siinä oli koko video. Oli innostunut, mut sit tulikin pettymys. Mä en ehkä tällä videolla enää koita. Teen ehkä myöhemmin. Mut me kattoo ne muut 2 videoa, jossa mä yritin myös. Me myös kattoo sen tipin kanssa se collab-video toiselta kanavalta. Mut siinä tää video. Ja heippa! Nähdään seuraavalla videolla.